kaveri. Ei, mä tiedän, että täällä on yleisöä nyt. Mä oon tosi huono arvioimaan oravista. En pistä päätäni pantiksi kyllä. Mun mielestä on 4 viikkoa sitten oikeasti niin silmät. Ja koosta on vähän huono arvioida, koska sitten taas jos ne on huonokuntoisia, niin sä et niin kuin painon mukaan pysty menee, kun on laihtunut esimerkiksi. Toi sanotaan on vielä tuollainen. Niissäkin tuo. Meillä oli yksi, jolla oli silmät kiinni ja se oli ihan yli isoja. Sitten taas se niin kuin häntäkin oli vähän jo tämmöinen puheempi. Se on silleen tosi yksilöllistä kuitenkin. Okay.